No niin. Tänään vuodessa Kaupin polkuja. Koitetaan löytää kaikkia parhaita enskaränneja. Sessioidaan niitä. Okei. No niin. Katsotaan täältä. Ensimmäinen pätkä. Wow. Täällä on aika liukasta. Lehtiä riittää. Mennään tähän vasemmalle välillä. Siellä on peräkärry edessä. Jarrutesteri. Hyvin pysähtyy. Siitä. Kyllä se tulee ihan ajamalla. Juu. Ei ollut edes lähellä. Eikö se noin moikkunen viime? Ei. Lähe perä. Lähe perä. No niin, täältä tämmönen varmaan tosi kuiva Piruvuoren enskapätkä. Olisahan sitä voinut tuoda ton kivenkin yli, se näytti aika hyvältä nyt. Hyvä tulla ihan toisen perässä kiinni, kun ei näe näitä kiviä ollenkaan. Yllättävän kuiva. Oho. Kaikilla lähti samalla. Tämä oli siistiä. No niin, seuraava pätkä. Tällä on melkein semmonen märkyystakuu tällä polulla. Se oli syvä. Pidä kiinni! Vähän
Syöttää, syöttää! Se oli siistiä. Nyt kierretään toi hirveä monttu tosta. Äijä niinku tehdä hypyn tuntemattomaan tossa. Voin enää muuta. No niin, katsotaas täältä vähän tämmönen teknisempi kohta. Nyt ei ole semmoista vauhtitykittelyä vaan. Ei. Wow. Siinä lähti eturengas vähän alta. Sä vedit tommosen hienon äsken, niin mä tulin kohdassa. Jaha, Toni meni jo edeltä. Mitähän täällä on vastassa? Siinä oli aika tiukka mutka. Tähän, joo. Ei onnistunut käänny. Tässä taas GoPro-efekti pääsee oikeuksiinsa. Tää rinne on käytännössä pysty jyrkkä. Irto sammalta, märkää kallioa. Nyt rauhassa. Kuvaa jakaa, niin ei pysy pystyssä. Kovaa! Joo. Rauhassa, rauhassa. Kovaa! Siinä kävi just se, mitä mä spekuloin, että se on niin jyrkkä se vastapallo, että se varmaan töppää siihen. Ei, ei! Siistiä.
No niin. Freeride-linjojen metsästys jatkuu. Täältä ei oikein maahdu. Ai ai. Ui ui. Oi hitto, kun menetin pedaali. Suutana muta. Se olikin yllättävä jännä toi rolli. Siitä. Hieroja kivirakennelmia. Ei tällä tarkkuudella toi oikein osu niihin. Wow! Puuta päin. Aina puuta päin. No niin. Semmoinen oli kaupillenkki tänään. Vähän enskapolkuja ja vähän freeridea. Oli se taas hienoa. Kiitokset pojille seurasta ja jatketaan taas ensi kerralla. Se on mreaa.